No niin, hyvää päivää kaikille. Minä olen Veli-Pekka Hentunen, Varkauden Kassiopeia ry:n puheenjohtaja, ja omasta puolestani yhdistyksen puolesta tervetuloa tähän aurinkopäivään, joka on 4. Varkauden Kassiopeia ry:n järjestämä täällä Härkämäellä. Ja tämä on näistä meidän 4 aurinkopäivästä ilman muuta se juhlallisin, koska meillä on myös kunnia olla täällä uudella Veikko Heiskasen muistomerkkipaikalla myös samanaikaisesti. Pikkusen kerron nyt tästä päivästä. Tämä on sellainen vapaamuotoinen juhlapäivä, jo tuo sää asettaa meille pikkusen semmoisia haasteita, että olen tänne varattu vettä, pikkusen suolakeksejä, että käyttäkää hyväksi niitä ja ottakaa. Ja sitten jos tuntuu vähänkin heikko olo, niin tuossa on majoitustila, niin siinä on pete. Ja useampiakin peteä, niin voi siellä levätä sitten vähän aikaa. Että tarkoitus on, että ei kukaan sitten väsyisi ja pyörtyisi. Nyt oli tarkoitus, että aloitetaan tuossa muistomerkillä, mutta heille on niin pahtava, niin ollaan tässä ja käydään vaikka tuolla pienillä tauoilla sitten kiertämässä tuota piha-aluetta. Vähän tarinaa tästä meidän yhdistyksestä nyt taustalle. Yhdistys on perustettu 2001, aika nuori tähtitieteen harrastusyhdistys suomalaisittainkin. Meillä on 120 jäsentä. Härkämäelle tultiin 2002 ja Tähtitorni valmistui 2004 keväällä, eli tämä on samalla oikeastaan tämän Härkämäen 10-vuotistapahtumakin, että sattui näin hienosti. Ja tuossa on Jarin, onko Jarin vai Harin, Jarin tekemä tuommoinen Taurus Hill Observatory, tämmöistä monikielistä käännöstä. Härkä, Taurus ja Hill Observatory sitten, ja 10 vuotta tähtitiedettä. Härkämäen observatoriolla on tehty tähtitieteen harrastustoimintaa ja ollaan oltu mukana monissa tieteellisissä tutkimushankkeissakin. Täällä on löydetty Suomen ensimmäinen supernova vuonna 2007. Ja Suomen 9 löydetystä supernovasta täällä on löydetty 8. Sitten täällä on tutkittu eksoplaneettoja. Olemme havainneet noin 50 muuta tähteä kiertävää planeettaa. Niitä tutkimustuloksia on lähetetty Kaliforniaan, Tsekkiin ja sitten Pulkovaan Pietariin. Olemme tehneet supernovien kirkkausmittauksia. Olemme Turun yliopistolle tutkineet Lasaari OJ287. Ja olemme täältä käsin tai etäkaukoputkella havainneet gammapurkauksia, eli uusien mustien aukkojen syntymisiä. Ja sen verran ollut hyötyä näistä meidän harrastushavainnoista, että niitä on sitten käytetty erilaisissa tieteellisissä julkaisuissakin. Muun muassa 2 kertaa Natureissa, joka on aika arvovaltainen julkaisu. Ja tämä on ehkä meidän suurin talkooponnistus, tämä talo, joka valmistui noin vuosi sitten. Kaikki täällä, mitä nyt näkyy, on tehty talkootyönä. Meillä on kaiken kaikkiaan, tähän laskia 7 rakennusta muistaakseni. Ei ihan tämä rakennus sen vuosi sitä tahtia. Ja tämä talo tosiaan valmistui 2013 ja tässä on tämä iso sali ja sitten täällä on aurinkokerään lämmitysjärjestelmä. Meillä on siihenkin liittyvät asiantuntijat Savoniasta paikalla täällä, että jos haluatte siitäkin kysellä jossain välissä. Sitten täällä on tosiaan saunat ja majoitushuoneet, WC jonkin. Sitten tuosta vierestä ja iso keittiö kanssa. Ja nyt tässä viimeisin talkooponnistus, mikä tehtiin, täällä on tuo luontopolku, tai oikeastaan kun tämä muistomerkki saatiin tänne, niin oli tarkoituskin, tuolla tehtiin tuommoinen V.A. Heiskasen muistomerkki ja Heiskasen piha-aukio, mikä tuo pieni tuossa, ja tuo tiedepolku on sitten Veikko Heiskasen tiedepolun nimellä. Siinä on noin 10 erilaista tiederastia, joissa on kerrottu luonnontieteen ilmiöistä. Ja lähinnä koululaisia ajatellen se on siihen pystytetty, mutta myös kaikkia, jotka täällä vierailee, niin voi tutustua siihen. Siinä on pururataa noin 300 metriä ja sitten näitä muita polkuja 100 metriä. Että siinä on metsäpolkua semmoinen vajaa puoli kilometriä kaiken kaikkiaan. No sitten tästä muistomerkkiasiasta. Tämä on monen sattuman summa. Kaikki alkoi 5 vuotta sitten.
Leena Heiskanen oli minun yhteydessä monenkin kertaan tässä vuosien mittaan. Kävi näin, että Kangaslammin Harjurannalla oleva kyläkoulu oli lakkautusuhan alla ja pikahan se lakkautettiin ja alettiin miettiä sitten, mikä voisi olla uusi paikka. Ja käsittääkseni myös entinen Kangaslammin kunnanjohtaja Antti Kokkonen oli tässä aktiivisesti mukana. Hän tiesi tästä tähtitorniasiasta. Ja sukuseuran myötä ja sitten myös tämän meidän toiminnan myötä katsottiin, että tämä on hyvä paikka sille. Ja totta kai me olemme ilomielin ottamassa vastaan tämmöistä hienoa muistomerkkiä, joka vielä edustaa ainakin osin tähtitieteilijää. Veikko Heiskanen on perustanut URSAn, mikä erittäin hyvin sopii siis tähän meidänkin toimintaan. Hän on ollut kansanvalistaja tähtitieteessä, varmaan ensimmäinen Suomessa, joka on merkittävästi tehnyt tähtitieteen kirjallisuutta. Siinä mielessä sopii oikein loistavasti tänne meille. Nyt sitten tämä meidän kerhotalon valmistumisen myötä meillä oli sitten hyvä paikka myös tällä muistomerkillä. Ja sitten viime syksynä tuo Harjurannan koulu meni kaupaksi. Se ei ole enää kaupungin omistuksessa, siellä on yksityinen perhe, mikä on hieno asia, että siellä on sitten elämää kuitenkin ja siellä toiminta jatkuu. Mutta muistomerkki siirrettiin tänne lokakuussa 2013. Täällä oli isot metsähakkuut, me siistimme tätä pihaa ja oikeastaan aikaisemmin tätä tapahtumaa voitiin järjestääkään, koska pihatöitä meillä on tehty sitten koko viime kevät ja tämän kesän. Eli nyt tämä on tällaisessa kunnossa tämä meidän paikka. Ja sitten jatkosuunnitelmista, niin kaikkein pientä meillä on viritteillä tässä vähän semmoinen ajatus, että paikalle ei pidä jäädä, että meillä on suunnitelmissa ehkä vielä yksi, ehkä kaksikin tähtitornia pitkällä tähtäimellä. Katsotaan, miten meidän rahkeita ja resursseja tässä riittää, mutta tarkoitus on panostaa nyt enemmän noiden koulujen kanssa yhteistyöhön ja saada nuorisoa käymään. Semmoinen vaihtoehtoinen koulupäivä olisi täällä on tarkoitus järjestää, että kaikki tämän seutukunnan koululaiset pääsisivät käymään edes kerran kouluaikaa täällä. Yksi meidän isoista tavoitteista. Minun osuus on lyhyesti tässä. Meidän aikataulu on hyvin väliä, mutta tässäkin vaiheessa, jos haluatte, niin voi käyttää puheenvuoron ihan vapaasti. Laura Reinilä, hyvä. Veikko Heiskasen tyttärenä haluaisin ilmaista iloni siitä, että ukkini reliefi on päässyt nyt kotiin. Meillä tuli mainituksi, että hänen URSAn perustajana ei voisi varmaankaan parempaa paikkaa toivoa muistomerkille tai tulla muistetuksi kuin kotikuntaan rakennetun tähtitornin pihalla. Suurkiitokset, tämä on suuremmoinen asia ja suuri ilo saada todistaa tätä juhlaa. Kiitos, että haluan onnitella tätä teidän Kassiopeija-yhdistystänne näistä saavutuksista. Olin täällä 2 vuotta sitten ja näin eroa, mitä olette saaneet viime vuosien aikana aikaan. Ja oli hauska kuulla näistä kaikista teidän tieteellisistä saavutuksista, että tämä, kun perustitte yhdistyksen, niin asetitte itsellenne suuria haasteita ja tehtäviä ja onnistuneesti ja menestyksellisesti olette niitä niin saavuttaneet ja toivon teille kaikkia menestystä jatkossa. Haluaisin sitten vielä kiittää professori Kakkuri, joka ystävästi on tullut tänne helteistä huolimatta kertomaan uhista, niin Veikko Heiskasesta, joka tietysti minä muistan enemmän vaan ukkina ja saan nyt paremmin taas kuulla hänestä hänen työnsä kautta. Hän olisi varmaankin ollut tähtitieteilijä, jos olisi saanut sen tähtitieteen professuurin, mutta sehän meni jollekin toiselle. Ja hän sitten joutui tekemään tutkimustyötä vähän muilla aloilla. Kiitos tästä tilaisuudesta. Hannu Heiskanen. Joo, kiitos. Minä olen Hannu Heiskanen, Heiskanen puheenjohtaja. Ja tultiin tänne isolla joukolla, että meillä oli kesäpäivät tuolla Punkaharjulla ja sieltä meitä tuli 7, mutta aika lähestä siellä varmaan puolet. Tuttuja on ja varmaan tuntemattomiakin.
Tosiaan muutama sana ensin meidän seurasta, eli tämä on perustettu vuonna 60. Ja Veikko Heiskanen on ollut siinä alusta asti mukana, että hän oli muun muassa seuran esimies vuosina 60-71. Ja seuran ensimmäinen kunnia jäsen vuonna 70. Ja häntä pyydettiin toki myös puheenjohtajaksi, mutta näin ollen hän vähän luottavan kirjailijana lähetti Amerikasta tähän hommaan. Ja tosiaan meidän sukuseura on erittäin iloinen ja ilahtunut, että tämä saatiin tämä patsasasia nyt järjestykseen. Tämä aika monta vuotta matkattiin tuolla kaupungin byrokratiassa ja muuta järjestykset. Ja tämä oli varmasti paras paikka. Olihan niitä muitakin paikkoja siinä, mutta se, että näkee sitten niin arvostettu tätä Heiskasen perintöä ja elämäntyötä. Joskin tämä on toki vähän syrjässä, ettei tämä nyt ihan jokainen löydä, mutta sanotaan, että ne, jotka Heiskasen tuntee ja arvostaa sitä, niin ne varmasti käy täällä katsomassa. Tuo kivi on aikanaan vuonna 1995 pystytetty sinne Kangaslammin koulun pihalle. Ja mä laitan tästä kiertämään, tämä on meidän sukuseuran 50-vuotiskirja, jos jotain kiinnostaa, niin jos on Koirankorva on sivun 100 kohdalla, niin siitä on semmoisia, jotka ei ole sellaisia, tai jotka ei ole nähnyt siinä. Että voitte katsoa siinä. Ja toinen on tuossa laitan kanssa kiertämään, tämä on V.A. Heiskasen ehkä vähän tuntemattomampi kirja, kun kävin Tähtilipun maassa. Tämä on ajalta, kun hän ei vielä asunut siellä, painovuosi 46. Hyvin mielenkiintoinen kirja. Hän oli semmoinen, tiedän myös oli kaikkea uutta ja tämmöistä ihmeellistä. Tykkäsi ja kertoi sitten, että muun muassa asfalttitiet, eihän niitä Suomessa 40-luvulla ollut. Siellä on kaikki tiet päällystetty asfaltilla ja muuta, niin siitä voidaan katsella vähän siellä. Näin. Ja potkurikoneella yli jatkaa. Niin. Tämmöinen kirje on V.A. Heiskanen lähettänyt. Hän on vuonna 60, kun tämä seura perustettiin kesällä, mutta tämä on näköjään 10. helmikuuta 60 lähetetty Ohiosta Kolumbuksesta Mrs. Helen Katri Ihalaiselle Porintie 2H16 Munkkivuori Helsingissä osoite. Ja me tosiaan pyydettiin häntä, tai minä olen edes syntynyt siinä vuonna, mutta pyysivät aikanaan häntä puheenjohtajaksi. V.A. kirjoittaa tälleen. Kiitän kiintoisesta kirjeestänne tämän kuun 4. päivältä, jossa kerroitte Heiskasen sukuseuran perustamisesta. Mielestäni se on erinomainen ja kannatettava yritys. Olen mielelläni mukana sekä hengessä että teoissa. On kiintoisaa tutkia sukumme historiaa. Olemmehan vanhaa savolaista aatelijaa. Mikäli muistan, sekä Heiskanen että Jurvanen esiintyivät savolaisten sukuraamatussa 1500-luvulta. Te pyysitte ystävällisesti minua Heiskasten sukuseuran puheenjohtajaksi. Pidän ehdotustanne suurena kunniana, jota olisi vaikea vastustaa, ellei olisi suurimman osan vuodesta täällä Atlantin toisella puolella. Vaikka täältä pääseekin Helsinkiin nopeammin kuin sodan aikana Pielavedeltä, on mahdoton hoitaa puheenjohtajan tehtäviä. Sen sijaan olen mielelläni johtokunnan jäsenyystahdottelu valita. Olemme Helsingissä ensi kesänä, ehkäpä joskus tapaamme, koska näytämme olevan lähinaapureita. Asuntomme ei voi olla kovin kaukana Munkkivuoren kappelista. Menestystä Heiskasten sukuseudulle toivottaa V.A. Heiskanen, joihin liittyy myös Kaarina Heiskanen. Tämmöinen kirja. Mä tämän kirjeen haluan luovuttaa tänne, jos haluatte kopiaa. On kirjoittanut näin ja myöskin tämmöisen seuran viirin. Siellä laskentavallisesti vähän myöhemmin. Joo, Kiitoksia tässä vaiheessa. Joo. Kiva mietintö. Sitten vielä, oliko? Mitäs tuntuu, riittääkö ilma? Pikkusen saadaan vielä ilman vaihtoa kovemmalla. Voidaanko vähän saada tässä kohtaa? Joo.
Sitä voisi kanssa laittaa tietoa. Säästää sieltä sitä viljennyskonetta vähän syvemmälle. Ja jos siinä on sitä nopeutta lisää, niin jääkaapissa tuolla on niitä kivenäisvesiä, niitäkin voi pöytään nostaa. Sitten niin olisi sitä täyttää noita vesiasioita tuosta. Tosiaan tästä ohjelmasta sen verran, että meillä on ensimmäisenä sitten Juhani Kakkurin Helsingin yliopiston geodeettiselta laitokselta emeritusprofessori Juhani Kakkurin esitelmä. Tervetuloa Juhani. Oikein hieno asia, että olette päässeet tänne ja suuri kunnia meille, että olemme saaneet asiantuntijan paikalle kertomaan V.A. Heiskasen elämästä. Varmaan kaikille tai suurimmalle osalle on tiedossa, että Juhani Kakkuri on kirjoittanut V.A. Heiskasesta kirjan Maapallon mittaaja, Ursan julkaisema teos, oikein suositeltavaa luettavaa. Ja tämän esitelmän pituus noin 45 minuuttia tai ihan vajaa tunti ehkä tässä, ja sen jälkeen pidämme kahvitauon. Ja siinä on myös vapaa sana, jos haluatte jakaa ajatuksia, niin voi silloinkin niitä kertoa. Ja tulla vaikka tänne eteen mikrofonin kertomaan. Kahvitauon aikana voit kävellä tuossa pihalla. Tuossa meillä on todellakin se luontopolku. Sitten tuossa kodassa on vesipistejä tuossa pihalla. Sitten on näitä kaukoputkia, mistä voi vilkaista sitä yhtä tämän teemapäivän kohdetta, eli aurinkoa. Meillä on aurinkokaukoputki, millä voi katsella niitä auringon purkauksia. Siellä nyt ei ole protuberansseja näkyvissä, mutta sointuja ainakin. Sori, mä oon vähän kieltässä. Ihan hienolta se näytti äsken. Muutama auringon pilkkukin näytti olevan. Sitten meillä on musiikkiesitys täällä. Viivi Korhonen laulaa muutaman laulun. Nuori koululainen Varkaudesta. Ja pikkusen muistamisia sitten siinä samassa yhteydessä. Ja sitten on meidän toinen esitelmänpitäjä Harri Haukka, Ilmatieteen laitokselta tutkija, kertoo meille Rosetta-luotaimen matkasta.